Hei ja tervetuloa takaisin. Me jatkamme siis nyt ohjelman mukaisesti, eli nuoria seksuaalisuuden kipupisteet. Ja meille puhuu Pihlasassi Tampereelta, myöskin siis linkin kautta Tampereelta tänne THL:n tiloihin. Hän on siis lääketieteen lisensiaatti. Ja kerro mielellään, Pihla, vähän sun työkokemuksestasi tuossa alussa. Tervetuloa. Joo, kiitos. Ja tosiaan koronatilanteen takia niin etänä tällä kertaa luento. Mä pikkusen kiirretään nyt ääni mulle takaisin jotain kautta. Mutta joo, mä oon aikuispsykiatria erikoistuva lääkäri ja mun taustani on enemmän seksuaalikasvatuksen puolella. Ja toki sitten varmaan se, että mä oon psykiatrian puolen lääkäri nykyään ja viimeiset vuodet enemmän aikuispsykiatrian puolella ollut tekemissä. Aiemmin on ollut myös koululääkärinä, niin se varmaan näkyy tässä mun esityksessä ja tulokulmassa, halusin sitä tai en. Mutta mennäänkö me sitten esitykseen? Ja kun edellisessä esityksessä oltiin aika paljon siellä rikollisuuden puolella, niin mä palauttaisin tässä mun omassa esityksessä alkuun ajatuksen siihen, että seksuaalisuus on voimavara ja että se on lähtökohtaisesti ihmisille semmoinen hyvinvoinnin lähde. Ja se on semmoinen asia, mikä on hyvin semmoinen niin kuin inhimillinen ja ihmisenä olemisen perusasioita ja alkaa syntymästä ja kestää vauvasta vaariin. Ja mun mielestä seksuaalisuudelle esimerkiksi tämmöinen kukkavertaus on mun mielestä hyvä analogia, että seksuaalisuus on vähän niin kuin tämmöinen kukka, jota täytyy hoitaa, jotta se voi kasvaa. Ja kukka siinäkin mielessä hyvä vertaus, että kukat on keskenään erilaisia, että osa on tosi kranttuja siitä, että minkälaisissa olosuhteissa ne kasvaa ja miten niitä tulee hoitaa, ja osa kukista taas on semmoisia, että ne kyllä kukkii monenlaisissa ympäristöissä, ja näin se ehkä ihmisillekin menee, että se on erilainen, minkälaista hoivaa kenenkin seksuaalisuus vaatii, ja että minkälaisessa tilanteessa se seksuaalisuus tulee esiin. Mutta tosiaan se, että sitten jos ajatellaan, että seksuaalisuuden kehitys alkaa vauvasta tai syntymästä, niin se ei suinkaan tarkoita sitä, että vauvat olisivat jotenkin valmiita seksiin tai olisivat jotenkin sillä tavalla seksiin valmiita olentoja, vaan se tarkoittaa lähinnä sitä, että kun vauva syntyy, niin hänellä on valmiudet nauttia esimerkiksi semmoisesta hoivasta tai vuorovaikutuksesta vanhemman kanssa. Ja sitten kun vauva tai lapsi kasvaa, niin sitten hän hyvällä tuurilla saa olla siinä esimerkiksi vanhempien ihailun kohteena, jolloin sitten muodostuu ehkä semmoinen käsitys, että mä oon ihana ja mä oon rakastettu ja mä oon jotenkin hyvä tyyppi. Ja puhutaan semmoista positiivista ydinkäsityksestä itsestä. Eli tämmöinen ajatus, että mä saan olla semmoinen ihminen, jolla on oikeus kokea rakkautta ja tulla kohdelluksi hyvin. Ja tämä on tietysti semmoinen piirre, mikä voi kokea kolhuja lapsuudessa, että tämmöinen positiivinen ydinkäsitys jotenkin vaurioituu, mutta siinä toki on elämän aikana vielä mahdollisuuksia sitä korjata, että tämä ei ole mikään semmoinen asia, joka olisi automaattisesti pysyvä. Mutta hyvällä tuurilla niin se alkaa sieltä ihan varhaislapsuudesta ja sitten kestää pitkälle sinne vanhuusikään asti. Ja sitten kun tullaan nuoruusikään, niin siihen seksuaalisuuteen tulee yleensä myös seksi ja käsitys itsestä seksiä harrastavana yksilönä. Eli se seksuaalisuuden kehitys muuttuu siinä murrosiän aikaan sillä tavalla, että voisi ajatella, että se seksi voisi koskea mua jotenkin tässä ja nyt tässä hetkessä, eikä se ole mikään sellainen kaukainen abstrakti ajatus, mikä tiedetään ehkä tiedon tasolla, mutta se ei silleen koske kokemusmaailmassa itseä. Ja nuoruudessa semmoisia keskeisiä kysymyksiä, mitkä jotenkin on siinä seksuaalisuudessa läsnä, niin on esimerkiksi just tämä, että olenko hyvä? Onko mä semmoinen rakastettava, hyvä tyyppi, jolla on oikeus saada nautintoa, mielihyvää ja oikeus myös määritellä niitä omia rajoja? Tämä on tietysti ihan keskeinen semmoinen niin kuin taustapohja, minkä pohjalta tehdään valintoja, minkä pohjalta toimitaan ja käyttäydytään elämässä. Ja sitten yksi kysymys on, että kuka minä olen? Eli identiteetin muodostuminen on yksi semmoinen niin kuin nuoruusien keskeisiä asioita. Ja tähän liittyy esimerkiksi se, että olenko mä nainen, olenko mä mies, onko mä ehkä muun sukupuolinen tai sukupuoleton, vai löydänkö mä näistä valmiista malleista, mitä mulle tarjotaan, niin esimerkiksi semmoista sukupuolista identiteettiä. Ja tietysti sitten vielä vivahteina, että
että minkälainen nainen mä oon, minkälainen mies, mitä se sun muu sukupuolisuus ehkä mulle on, jos mä se, koen sen identiteetin omaksi, ja että onko se semmoinen asia, mikä on mulle merkityksellistä ja mitä mä haluan ekspressoida hyvin vahvasti, vai onko se kenties semmoinen asia, minkä mä haluaisin, että se ei hirveästi musta näy ja että se on semmoinen yksityinen asia. Ja sitten tietysti yksi kysymys on, että ketä ja mitä mä haluan, että minkälaista seksiä mä haluan, kenen kanssa haluan. Tähän voisi liittyä vaikka sitten seksuaalinen suuntautuminen, että onko mä heteroseksuaalinen, homoseksuaalinen, biseksuaalinen vai onko sillä edes niin kuin väliä jotenkin sillä toisen ihmisen sukupuolella sen seksi- ja seksuaalisuuden kannalta. Tässä kohtaa voi päätyä myös siihen, että on aseksuaalinen, mutta että silloinkin yleensä se kysymys on jotenkin läsnä, että joutuu jotenkin pohtimaan sitä, että jotenkin tämä seksiasia näyttää muita kiinnostavan, mutta se ei jotenkin mulle tunnu niin kuin millään tavalla omalta asialta. Sitten mennään seuraavaan slaidiin. Ja tässä seuraavassa slaidissa halusin ottaa esiin tämmöisen termin kuin ikätasoisuus, mikä on mun mielestä hyvä ymmärtää seksuaalisuudesta. Eli tässä on niin kuin yksi malli ikätasoisuuden niin kuin hahmottamiseksi, on esimerkiksi tämmöinen seksuaalisuuden portaat-malli, joka lähtee just siitä ajatuksesta, että sen lapsena luodaan tämmöisiä niin kuin semmoista pohjaa seksuaalisuudelle, että onko mä ihana ja sitten saanko mä olla siinä niin kuin vaikka vanhempien ihailun kohteena. Ja sitten ehkä myöhemmin tulee semmoisia tykkäyskavereita, joiden kanssa niin voidaan vaihtaa vaikka jotain pusuja tai muuta. Ja sitten jossain kohtaa ehkä tulisi semmoisia, voisi ajatella, että tulisi ihastumisia johonkin semmoiseen kaukaiseen kohteeseen, johonkin telkkarisarjan hahmoon tai johonkin muuten semmoiseen, niin kuin joka ei ole läsnä siinä omassa arkielämässä. Ja sitten voi tulla ihastumisia esim. Luokkakavereihin. Ja sitten yksi keskeinen vaihe voi olla se, että sitten aletaan niin kuin puhua näistä ihastuksista vaikka kavereiden kanssa. Sitten voi tulla semmoisia seurustelukokeiluja esimerkiksi, missä pidetään vaikka kädestä kiinni tai sitten vaihdetaan tämmöisiä tykkäysviestejä keskenään. Ja siinä ei välttämättä hirveästi ole vielä semmoista nuoren tai aikuisen seurustelun niin kuin skeemaa mukana, mutta että semmoista varhaista harjoittelua. Ja sitten kun se tulee se murrosikä, niin sitten ehkä tulee alkaa kiinnostaa myös tämmöiset, mistä minä nautin, ja sitten ehkä seksin jakaminen jonkun muunkin kanssa. Ja ikätasoisuudessa tosiaan semmoinen keskeinen asia, miksi on hyvä tietää se termi, on se, että jos on niin kuin vielä siinä aika alkuvaiheessa kehityksessä, että on vaikka jotain kaukaisia ihastumisia, niin sitten jos päätyy tekemään jotain semmoista, mikä on yleensä myöhäisemmän kehitysvaiheen asioita, niin se voi olla haitallista kehitykselle. Ja tähän liittyy muun muassa sitten suojaikärajat, että sillä pyritään suojaamaan sitä, että lapset saa kasvaa rauhassa aikuiseksi. Mutta nämä mallit on tämmöisiä, että kenenkään niin kuin yksilöllisellä tasolla se kenenkään seksuaalisuuden kehitys ei tietenkään mene aina niin kuin tiettyjä portaita kerrallaan tai että se olisi jotenkin semmoinen hirveän selkeä, että missä vaiheessa ollaan menossa. Mutta suurin piirtein kuitenkin, että siinä on semmoinen, että siinä tulee tiettyjä kehitysvaiheita toisen jälkeen. Ja sitten yksi semmoinen slaidin vaihto taas tässä kohtaa. Niin yksi semmoinen ajatus, minkä halusin nostaa esiin, on seksuaalioikeudet. Minusta tämä on hirveän hyvä lähestymistapa siihen, että mitä siinä pitäisi huomioida semmoisessa hyvässä seksuaalisuudessa. Tähän liittyy esimerkiksi oikeus omaan seksuaalisuuteen, oikeus tietoon seksuaalisuudesta, oikeus suojella itseä ja tulla suojelluksi, oikeus seksuaaliterveyspalveluihin, oikeus näkyä, oikeus yksityisyyteen ja oikeus vaikuttaa. Ja sitten seuraava slaidi. Ja sitten jos mietitään vielä sitä seksuaalisuutta, niin korostan taas sitä, että se on hirveän semmoinen laaja ja ihmisen elämää läpileikkaava asia, ja sitä ei voi silleen niin kuin selkeästi erottaa niin kuin omaksi semmoiseksi aihealueeksi, vaan se on jotenkin läsnä siinä elämässä paljon. Ja etenkin nuorilla se on jotenkin keskeisesti vielä ihan yleensä päivittäin jollain tavalla läsnä siinä elämässä. Ja
lääkärinä tykkään jakaa asioita tämmöiseen biologiseen, psykologiseen, sosiaaliseen kategoriaan, niin tämä on nyt yksi malli, mitä kautta tätä voi lähestyä, että mitä kaikkia asioita siihen seksuaalisuuteen liittyy. Näitäkin malleja on toki monia muitakin. Ja sitten seuraava dia. Ja biologiseen ulottuvuuteen voisi liittyä tämmöisiä asioita, just, että niistä murrosia fyysisistä muutoksista. Onko mä normaali, onko mun kehitys tullut riittävän aikaisin, tai että tuleeko se liian myöhään, ja onko sitten fyysisissä ominaisuuksissa jotain liikaa tai liian vähän, onko se niin kuin normaalia. Niin tämmöiset asiat monesti on semmoisia, mitkä mietityttää. Sitten tähän biologiseen ulottuvuuteen kuuluu kiihottuminen, masturbointi, ehkä lisääntymisasioista ymmärtäminen ja sitten siihen liittyen myös ehkäisy. Ja tämä on tietysti, tämä biologinen ulottuvuus menee myös siihen, että nuorilla on oikeus saada asianmukaista tietoa siitä, että mitä siihen murrosiän muutoksiin liittyy. Yleensä valtaosa nuorten huolista vaikka niihin kehollisiin asioihin on semmoisia, että normaalius on aika laaja skaala tässä, mutta mun mielestä ei ole väärin myöskään nuorille sitten tuoda esiin matalalla kynnyksellä sitä, että voi kysyä terveydenhoitajalta tai lääkäriltäkin neuvoa, koska on toki myös sellaisia tilanteita, joihin on oikeus saada myös ihan hoitoa, vaikka niin kuin esimerkkinä vaikka niin kuin runsaat kipeät kuukautiset tai kireä esinahka tai tämmöisiä asioita. Ja se kynnyksen madaltaminen siinä, että voi myös kysyä näihin apua, niin on mun mielestä hyvä asia. Mutta tämä biologinen ulottuvuus kun näppituntumalta on semmoinen, mikä Suomessa aika kivasti on kyllä niin kuin omaksuttu. Ja tämä on semmoinen puoli, mistä yleensä niin kuin, se tunnistetaan se tarve, että nuorten täytyy tietää ehkäisystä ja pitää tietää, että mistä vauvat tulee ja tämmöisiä asioita. Että tämä on jotenkin semmoinen niin ehkä suomalaisille helppo asia puhua. Ja se on hyvä näin, koska jokainen ikäpolvi toki ansaitsee sen tiedon ja tarvii käydä ne keskustelut toki jokaisen ikäpolven kanssa uudestaan. Ja sitten seuraava slaidi. No, sit biologisen ulottuvuuden lisäksi seksuaalisuuteen liittyy oleellisesti tämmöinen psykologinen ulottuvuus. Ja tämä mun kokemuksen mukaan on semmoinen, mikä jää ehkä vähän vähemmälle huomiolle yleensä seksuaalikasvatuksessa. Ja tämä on semmoinen, mistä silloin, kun itse olen käynyt pitämässä seksuaalikasvatustunteja, niin on tullut myös palautetta, että tästä puolesta toivottaisiin enemmän niin kuin infoa ja neuvoja. Ja siihen psykologiseen ulottuvuuteen kuuluu esimerkiksi tämmöisiä asioita, että miltä musta tuntuu, mitä kokemuksia mulla on ja mitä käsityksiä mulla on. Et esimerkiksi käsityksiä voi olla seksiin liittyen vaikka se, että on semmoinen käsitys, että seksiä harrastetaan vaan avioliitossa, tai sitten voi olla semmoinen käsitys, että vasta sitten mä voin olla jotenkin aikuinen tai jotenkin tulla hyväksytyksi, kun mä olen harrastanut vaikka yhdyntäseksiä tai muuta tämmöisiä asioita. Tämmöisiä käsityksiä voi olla ja ne saattaa tuottaa sitten niin ahdistuneisuutta tai pohdituttaa. Ja sitten tunteiden ilmaisussa tietysti keskeistä se, että löytyykö sanoja niille tunteille, mitä käy läpi ja miten niitä voisi ilmaista. Ja sitten jos mietitään niin kuin nuoruusikää, niin silloinhan usein vielä tunteet on jotenkin hirveän intensiivisiä. Ja sitten niissä voi olla isoja ristiriitoja niin kuin siinä, että mitä vaikka tehdä silloin, kun panettaa ja pelottaa, että miten se asia ratkaistaan. Sitten tietysti ihan keskeinen asia psykologisessa ulottuvuudessa, se identiteetti, että kuka mä oon ja ketä minä haluan, että mistä mä löydän sen paikan jotenkin tässä maailmassa ja oman tavan olla itseni kanssa ja seksuaalisuuteni kanssa sillä tavalla, että se on mulle hyvä. Sitten käyttäytymispuolelta esimerkiksi tämmöiset kysymykset, mitä ehkä siinä tuli siinä Osmonkin esityksessä, että mitä sitten voi tehdä, kun tykkää, että miten sitä voi ilmaista toiselle ihmiselle ja mitä sitten, jos se tykkää takaisin tai ei tykkää takaisin. Tai miten me voidaan toimia silloin, kun meitä on loukattu tai joku muu on loukannut meitä. Sitten on myös semmoinen niin kuin arvojen mukainen toiminta, että nuoren kehitystehtävä jotenkin kuuluu myös se, että semmoinen omien arvojen ja omien maailmankatsomuksen luominen yleensä myös tulee siinä nuoruusiässä ja sekin tietyllä tavalla vaikuttaa seksuaalisuuteen, koska siinä voi olla esimerkiksi ristiriitoja omaan kokemukseen ja yhteisön normien välillä. Ja tästä nyt tietysti varmaan klassisena esimerkkinä on semmoinen tilanne, että jos on hirveän heteronormatiivinen
yhteisö, missä kasvaa, ja esimerkiksi se, että jos puhutaan pelkästään tytön ja pojan välisestä penetraatioseksistä, kun puhutaan seksistä, ja sitten se oma niin kuin sisäinen halu olisikin vaikka samaa sukupuolta kohtaan, mutta sitten ei ole oikein mitään paikkaa, että miten siinä yhteisössä voisi olla sellainen kuin on, niin se voi tehdä semmoista arvoristiriitaa ja siltä pohjalta tulla sitten esimerkiksi ahdistusta tai tämmöistä niin kuin lisästressiä siihen tavanomaiseen niin nuoren seksuaalisuuden kehittymiseen. Ja sitten tietysti rajojen asettaminen on yksi semmoinen keskeinen asia siinä, että miten pysyy turvassa ja voi vaalia sitä omaa seksuaalisuutta, että osaanko mä tunnistaa mun omia rajoja ja osaanko mä sitten sanottaa niitä toisille ihmisille. Ja mä ajattelin, että tähän rajojen asettamiskeskusteluun myöskään ei riitä pelkästään semmoinen, että sanotaan, että aina saa sitten sanoa ei, vaan että tämä on semmoinen, mihin jos mä saisin päättää, niin toivoisin, että tähän tarjottaisi välineitä paljon ja monessa eri kontekstissa nuorille, että mitä ihan oikeasti, että miten voi lähteä pois tilanteesta ja miten sitä entä sanotaan ja myös sitä, että miten niin kuin tunnistaa tilanteita, jossa ollaan menossa ehkä omien rajojen yli. Okei, sitten seuraava slaidi. Sitten on sosiaalinen ulottuvuus, oli se kolmas, minkä mä nostin tähän, ja siihen sosiaaliseen ulottuvuuteen liittyy nyt tämmöiset asiat, niin kuin lait, suoja-ikärajat, seksuaalioikeudet. Sosiaaliseen ulottuvuuteen liittyy ne oman yhteisön normit, eli se, että kuka saa toteuttaa ja millä tavoin saa toteuttaa seksuaalisuutta, ja onko tässä esimerkiksi niin kuin eroja, että onko joku toinen tapa olla niin seksuaalinen jotenkin hyväksytympi kuin joku toinen tapa. Ja sitten tietysti olisi myös mukavaa, jos nuorilla olisi keinoja niin kuin tunnistaa se, että mikä on niin kuin normi ja mikä on vaikka tietyn yhteisön normi. Ja onko esimerkiksi yhteiskunnassa sellaisia ryhmiä, joiden normit vaikka seksuaalisuudelle on ristiriidassa keskenään tai hyvin erilaisia. Sitten sosiaaliseen ulottuvuuteen kuuluu uskomukset. Ja mä toivoisin, että tämmöinen uskomus leviäisi hyvin laajalle, että kaikilla on oikeus seksuaalisuuteen. Että se olisi, toivoisin, että tämmöinen olisi sisäistetty. Ja media kuuluu myös sosiaalisen ulottuvuuden piiriin ja hyvässä ja pahassa. Ja ehkä niin usein varmaan pinnalla on ollut se, että mediassa saatetaan antaa aika semmoista kapeata ja aika paineistavaakin kuvaa siitä, että minkälainen pitäisi olla. Esimerkiksi, että jos haluaa olla jotenkin seksikäs tai haluttava, niin se annetaan aika kapea semmoinen malli, että mitä siihen kuuluu. Mutta kyllä mä ajattelen myös, että ainakin niissä TV-sarjoissa, mitä itse seuraan, niin enenevässä määrin on myös semmoista niin kuin identiteettivariaatiota näkyvillä, mikä on tietysti myös hyvä asia, jos mediassa näkyy niin kuin erilaisia tapoja olla vaikka seksuaalinen tai erilaisia tapoja olla sukupuolinen tai tämän tyyppisiä asioita. Media hyvässä ja pahassa vaikuttaa siihen seksuaaliseen kehitykseen ja siihen sosiaaliseen ulottuvuuteen. Ja sitten seuraava slaidi. Ja sitten mietin, että mitä sitten nuorten kanssa työskentelevät voi tehdä näiden nuoria askarruttavia asioiden kanssa. Toi lainaus, mikä tässä slaidissa on, tämä mutsi tappaa, kun se kuulee tästä, niin otin sen takia, että muistelin, että puolisoni muisteli, että hänellä on ollut joskus semmoisia luokkakavereita, jotka mietti jostain asiasta, että nyt kyllä mutsi tai faija tappaa. Ja tämä voi tietysti olla semmoista nuoren dramatisointia tilanteesta, mutta sisältää mun mielestä semmoisen hyvän ajatuksen siitä, että onko nuorilla semmoinen ajatus, että voi ei, mä mokasin, nyt mä saan varmaan rangaistuksen, vai semmoinen, että voi ei, mä mokasin, mutta onneksi mulla on tämmöisiä turvallisia aikuisia, jotka auttaa mut tämän asian yli. Ja semmoinen, mikä tietysti helpottaa siihen nuoren huolten kuulemiseen, on se, että on pohtinut läpi, että mikä on se oma suhde seksiin, kehoon, erilaisiin suhdemalleihin, tietääkö vaikka mitä on polyamoria tai onko sitä mieltä vaikka, että ainoastaan semmoinen monogaminen parisuhde on kaikille varmasti aina hyvä ratkaisu, vai että tunteeko tämmöistä niin seksuaalisen ja suhdemallien variaatiota, seksuaalisten suuntautumisen variaatio, onko tuttu asia. Ja näissä toki siis saa olla erilaisia suhtautumisia, mutta se on hyvä tunnistaa se itse aikuisena, että mitä tietää ja mitä ei tiedä, ja sitten vaikka todeta, että no tästä asiasta mulla ei kuule ole mitään hajua, mutta että voitaisiin miettiä, että mistä
sä voisit saada tukea tähän sun asiaan. Sitten tietysti se aikuisten tapa puhua, että onko se toista kunnioittavaa, että onko se semmoista, että jos nähdään vaikka joku poikkeavasti itseään, vaikka seksuaalisuutta representoiva ihminen, että ajatellaan, että minkä takia hänkin yrittää tuolla tavalla erottua, vai onko se semmoinen, että vau, että hän on löytänyt oman tapansa olla, että tosi hieno juttu. Ja voisin kertoa tästä semmoisen esimerkin. Mä joskus olin pitämässä semmoisella terveysmessuilla semmoista seksuaaliterveyspistettä, missä oli semmoisia lukioikäisiä ja ammattikoululaisia nuoria ja opettajiensa kanssa. Ja meillä oli siinä semmoinen tehtävä, oli semmoiset kortit, missä oli erilaisia asioita, mistä kysyttiin, että onko nämä ok parisuhteessa. Ja opettajat monesti reagoi tähän tilanteeseen sillä, että hei, nämä on varmaan teille nuorille hyviä, että mä oon ollut 20 vuotta naimisissa, että näin niin kuin koske mua enää. Ja mä mietin siinä itse, että olisiko se viesti ollut jollain tavalla erilainen, jos olisi vaikka sanottu, että vau, että tämmöisiä kortteja, että mä oon ollut 20 vuotta naimisissa, eikä tullut muuten vuosiin puhuttua näistä, että pitäisiköhän itsekin ihan päivittää, koska nämä on semmoisia asioita, että se seksuaalisuus ja se, mikä parisuhteessa on ok, niin sehän voi vaihdella myös elämän eri tilanteiden välillä, että nämä on semmoisia toki, mitkä ei varsinaisesti koskaan tule valmiiksi, ja me voidaan valita tietysti se, että miten me itse suhtaututaan tämmöisiin asioihin, että millaista mallia me annetaan myös nuorille. Sitten tietysti yksi ihan keskeinen asia on, että kannattaa olla kiinnostunut ja kysyä erilaisista asioista, ja se, että miettii tarkkaan, että mitä validoi sitten, jos puhuu nuorten kanssa seksuaalisuudesta. Et esimerkiksi jos on semmoinen tilanne, että sitten on joku hirveän nuori, omasta mielestä hirveän nuori ihminen tulee vaikka kysymään ehkäisystä, niin onko se semmoinen, että ei sun tarvitse tätä vielä miettiä, että anna kuule itselle aikaa kasvaa, vai onko se semmoinen, että onpa tosi hyvä, kun sä tulit kysymään neuvoa, että mietitäänpä tätä sun tilannetta yhdessä. Ja sitten tietysti myös tämmöisessä, että jos nuori vaikka kertoo, että on tämmöiseen huomattavasti vanhempaan ihmiseen joku suhde, missä on ehkä seksuaalissävytteessä mukana, niin niissä tilanteissa on hirveän tärkeää se, että se vastuu on aikuisella ja nuorta voi validoida siitä, että hyvä, että hän on tullut kertomaan siitä asiasta. Eikä sillä tavalla, miten ehkä joskus on reagoiduttu, että sitä annetaan sille nuorelle se vastuu siitä, että et sä saa olla enää yhteydessä, mutta ei anneta tavallaan välineitä käsitellä sitä tilannetta. Ja sitten semmoiset asiat, mitkä aikuisten on hyvä kuulla, niin on tosiaan se, että onko se seksuaalisuuden toteuttaminen ikätasoon sopivaa. Ja sitten seksuaalisen riskikäyttäytymisen tunnistaminen. Ja sitten tämä seksuaalinen riskikäyttäytyminen ei välttämättä ole sillä tavalla yksinkertaista. Mä ajattelisin, että silloin ainakin kun itse olin nuori, niin oli vahvasti semmoinen ajatus, että hyvä seksi tapahtuu niin kuin tytön ja pojan välissä parisuhteessa, mutta toisaalta myös ne on niitä tilanteita, missä tapahtuu paljon sitten seksuaalisuutta loukkaavaa väkivaltaa. Ja sitten toisaalta taas sitten joillain ihmisillä voi olla useitakin seksikumppaneita, mutta he on hyvin hyviä siinä, että he osaa puhua aina rajat läpi niiden kumppaneiden kanssa ja sitten käyttää ehkäisyä ja tällaista, että siitä semmoista vaikka partnereiden määrästä esimerkiksi ei voi suoraan päätellä, että onko se riskikäyttäytymistä. Mutta sitten muutamat asiat on semmoisia hyviä hälytysmerkkejä, että onko suojauduttu seksitaudilta ja raskaudelta, onko osattu puhua niistä omista rajoista ja onko ollut päihteitä mukana. Ja sitten päihteiden käyttö tietysti myös siinä tilanteessa, että jos nuoren päihteiden käyttö lisääntyy, niin on varmaan hyvä kysyä muutenkin, että onko siellä esimerkiksi seksuaalisuutta loukkaavaa väkivaltaa ollut taustalla. Ja mielenterveysongelmista sanon muutaman sanan vielä, kun tästä on pari minuuttia aikaa, että ne voi vaikuttaa seksuaalisuuteen, että voi olla semmoinen, että jos on vaikka ahdistus, masennusta, niin voi olla vaikeampi tunnistaa omia rajoja ja niin kuin toimia niiden mukaan. Ja sitten tietysti, jos on kokenut seksuaalisuutta loukkaavaa väkivaltaa, niin se voi vaikuttaa mielenterveyteen tai näkyä mielenterveyden ongelmina, mutta se ei ole mikään tämmöinen, että aina jokaisella ihmisellä menisi näin. Ja sitten nuorten aikuisten kanssa kuulee monesti myös semmoista, että jos ne muistelee murrosikää, että jos siellä on paljon ollut ahdistusta, masennusta, muuta kuormittuneisuutta, niin ei ole ehkä ollut tilaa sille seksuaalisuuden pohdinnalle, mikä se voi olla myös yksi semmoinen merkki, että voi olla mielenterveyden ongelmia, jos ei jotenkin niin kuin yhtään jaksa näitä asioita miettiä. Toki voi olla myös niin, että se kehitys tulee vasta myöhemmin.
Ja sitten vielä, muistatko mä sanoin, että mä siirsin slaidia. Mä oon nyt omassa viimeisessä slaidissa, eli nuorten seksuaalisuuden kehityksen tukemisesta sen verran vielä, että se on aina yksilöllistä se nuoren seksuaalinen kehitys, eikä ole olemassa semmoista one size fits all -mallia. Ja aikuisena ei voida myöskään sanoa niin kuin nuorelle, että milloin, missä ja miten sitä seksiä pitäisi harrastaa tai ei pitäisi harrastaa, vaan että nuoret päättää tämän asian joka tapauksessa itse. Ja se, että mitä me voidaan tehdä, niin on se, että me voidaan tukea siinä omien ja toisten rajojen tuntemisessa ja kunnioittamisessa. Me voidaan vahvistaa niitä niin kuin nuoren taitoja toimia omaa seksuaalisuutta ja hyvinvointia tukevasti. Ja sitten semmoinen, että sen lisäksi, että muistan kysyä, että käytettiinkö kondoomia, niin voi muistaa myös kysyä, että oliko kivaa tai miltä tuntuu. Ja vielä mä lisäisin tähän loppuun, että myös aikuinen saa mokailla, että jos tulee kauhisteltua joskus sitä, että miten joku nuori teki semmoista ja tämmöistä, niin se voisi ottaa jälkikäteen myös nuoren kanssa puheeksi uudestaan, että ei tarvitse myöskään kasvattajana olla aina onnistua.